Tervetuloa. Tänään meillä on teema työ ja koulutus ja tehdään vähän puhumisen treenejä ja nyt mä avaan täältä meidän materiaalin, niin katsotaan. Otetaan tänään sisunautista, vähän testataan millaisia tehtäviä siellä on ja mä vähän järjestelen vielä dokumentteja. Niin, että ehkä näette paremmin. Katsotaan, saanko mä sen aseteltua vielä vähän paremmin. Näkyykö se hyvin teille? Joo. Joo, mä laitan isot tekstit siihen. Ja nyt, mikäs päivä tänään on? Mikä numero? Tänään on 29. Joo. Syyskuuta. Joo. Ja onko lauantaina sitten jo lokakuu? Aika nopeasti on joo, tämä syksy. Sitten. Joo. Joo. Aika meni nopeasti. Joo. Talvi tulee ennen kuin huomaammekaan. Mennään tuonne sivulle 62. Nyt mä haen sen vielä täältä. Ja otetaan sieltä pieni lämmittelytehtävä tähän aluksi. Ja otetaan tuosta. Te voisitte nyt, kun on kaksi, Nat ja Dani täällä paikalla, niin tässä on muutama kysymys, valmis kysymys. Ja tässä alla on myös sanoja. Niin voisit ehkä Nat, sä voit aloittaa ja kysyä Daniltä jonkun kysymyksen. Valitse näistä joku kysymys. Ei haittaa mikä. Tai sit sä voit myös kysyä ja käyttää näitä sanoja. Ihan yksi kysymys, freestyle. Okei. Mä aloitan ensimmäisestä. Millainen on hyvä työpaikka? Joo, onko Dani siellä? Sul on mikrofoni kiinni, haluatko? Minä vastaan. Joo. Mitä ajattelet, millainen on hyvä työpäivä sun mielestä? Nyt on sun mikrofoni on kiinni. Dani, jos puhut niin. Anteeksi. Hova tuupäivä, kun minä ähkera. Olen ähkera ja aktiivinen. Kun minä tehnyt kaikki tehtävät ja tavasin minun ostava tuo ostava tuo kaveri tuo kaveri Kyllä, mä kirjoitin sulle sanan tuottelias, eli kun sä olet ahkera ja aktiivinen, niin tuottelias olisi produktiivinen. Eli kun sä saat, mä sanoisin myös suomeksi, että mä saan paljon aikaan. I do a lot. Minä saan paljon aikaan. Mä saan paljon aikaa. Joo. Okei, kysy Natilta jotakin. Millaisen ihmisen kanssa tuo sujuu helposti? Millaisen ihmisen kanssa on vaikea tehdä töitä? Okei. Helposti tuoskentella ihmisen kanssa, kuka on kuka ei ole laiska, hän tekee hänen työ ei odota
toinen ihmisen, jos hän menee auttamaan ja hän on hyvä ihminen. Ja jos sinä tarvitset apua, hän auttaa sinulle myös. Jos sinä tarvitset jotain, jos sinä kutsun häneltä, hän kertoo, jos hän tietää asiasta ja millaiset ihmiset kanssa on vaikea. Joo, vaikea on, jos ihminen on, en tiedä, paiskaa. Hän ei ole rehellinen. Ei ole ahkera. Ei ole, en tiedä. Eikä ole ahkera. Niin, joo. Jos ihminen on laiska, eli hän ei ehkä tee, mitä hän lupaa. Hän lupaa ehkä tehdä jotakin. Minusta se on kaikista eniten ärsyttävää, jos joku lupaa tehdä jotakin ja mä odotan. Koska jos hän olisi rehellinen ja sanoisi, että nyt ei ole aika, en voi tehdä tai jotain, niin mä voisin organisoida sen toisella tavalla. Joo, okei. Okay. No niin, sitten ei oteta kysymyksiä enää, mutta voisit katsoa täältä yhden sanan. Valitse yksi sana ja kysy jotakin Daniltä jostakin sanasta. Mä annan esimerkin. Eli Nat, mitä sä tykkäät tehdä taukotilassa? Totta kai mä syön, kun meillä on ruokatauko. Mä syön lounasta ja sitten vähän katselen puhelimessa. Ja joo. Joo. Vähän rentoutuu. Kyllä. Joo. Kysy jostakin sanasta samalla tavalla Daniltä. Yksi kysymys. Valitse joku toinen sana. Okei. Minkälainen vuorotyö sinulle sopii? Tiedätkö, Dani, mikä on vuorotyö? Vuorotyö. Joo, kun aamuvuoro. Joo, okei. Vuorotuu, joo. Joo, minä pidän aamuvuorista aina. Koska minä nousen aamulla hovin ja kaikki ihmiset menivät töihin ja takaisin saman aikaan ja minä voin tavata perheen kanssa. Se on terveellinen biologia. Joo, se on niinku semmoinen biologinen rytmi. Biologinen rytmi, joo. Joo, ja ehkä voisi sanoa, että minusta se on luonnollinen, natural, luonnollinen biologinen rytmi. Joo, se sopii sulle. Sä oletko aamulla sun aivot työskentelevät hyvin? Joo. Okei, joo. Minulla ei. Minä olen enemmän
yöpersona ja minulle on normaalisti aika vaikea aamulla olla. Olen tosi huono työntekijä aamulla, mutta illalla ihan hyvä. Okei, se oli meidän lämmittely, warming up. Ja sitten mennään tänne. Pitäisikö meidän ottaa nyt, koska tuossa puhuttiin jo vähän kahvihuoneesta, niin me voitaisiin ottaa yksi kahvihuonekeskustelu, mutta katsotaan missä mun, onko mulla täällä toinen sisunautti, niin mä voin lukea teille. Nat, sä voisit katsoa tätä dialogia. Ja mä etsin itselleni täältä toisen dokumentin tuosta sisunautista, niin mä luen nämä. No niin, sieltä löytyi. Niin luen sulle nämä dialogit ja nyt sä huomaat, että tuossa on sulle sekunnit, kuinka paljon aikaa sä voit käyttää tähän repliikkiin, mitä siellä odotetaan, niin me voitaisiin tehdä pari dialogia. Mä vaan etsin vielä, se on tuolla. Nyt mä löysin, niin sano, ymmärrätkö kaikki sanat tuossa vai tarvitsetko vähän apua, mitä täällä on? Luit lehteet. Luit. Joo. Mitä? Eli luit lehden sinä lukea. Treat. Ja okay. Tämä on ehkä newspaper. Joo. Sinä luit lehden. Tiedätkö, mikä on myöntävästi? En. Positiivinen. Joo. Eli se on positiivinen vastaus ja sun täytyy kertoa, missä sä luit uutiset. Joo. Entäs muuta? Kommentoi, mitä tiedät asiasta. Ehkä joku maa, mihin kollega voi matkustaa, ehdota. Ja sitten sun täytyy lopettaa kohteliasti. Olisitko valmis? Joo. No niin, nyt me olemme kahvihuoneessa. Me juomme kahvia ja puhumme uutisista. Mulla on tässä kahvikuppi myös. Huomenta. Otatko kupin kahvia? Mä just keitin. Huomenta. Kyllä mä haluan myös kahvia. Kiitos. Ehditkö sä lukea aamun Helsingin Sanomat? Kyllä mä luen lehteen, joo. Siinä oli artikkeli suomalaisten avioliitoista ja suomalaiset menee tosi usein naimisiin eri maista Suomeen muuttaneiden kanssa. Joo, se on oikein. Mä huomasin ja mä tiedän tästä asiasta myös. Niin, totta. Siinä artikkelissa oli tilastoja, että viimeisen 10 vuoden aikana monikulttuuriset avioliitot ovat yleistyneet tosi paljon. Mitä sä ajattelet siitä? Minun mielestäni se on hyvä, jos ihmiset on ihmiset menee naimisiin tai hän haluaa mennä naimisiin mutta muun ihmisen kanssa, ketkä ei ole sama maasta. Se on ihan ok. Niin, voi olla. Ehkä munkin pitäisi lähteä etsimään sitä oikeaa jostakin muusta maasta kuin Suomesta.
onko sulla ideaa, mihin maahan mä lähtisin? Se riippuu, mitä sinä etsit, minkälainen ihmiset sinä etsit. Jos sinä haluat ahkera tai vaimo tai mies, en tiedä, kuka sä etsit. Mutta en ole varma nyt, mihin sinä pitäisi mennä etsimään sinun puolissa. Hyvä idea. Taidan seuraavassa palaverissa varata heti lentoliput. No, vitsi. Mutta nyt pitää lähteä töihin. Mukavaa päivää. Kiitos, moi. Joo, eli nyt sä huomasit siinä, että... Joo, mä pitäisin sanoa. joo, joku ihan random, mikä vaan, ruotsi. ihan mikä vaan, mikä tulee mieleen. Se voi olla joku maa, vaikka Intia, ihan mikä vaan. Kyllä. Joo, mutta miten sä... Ajattelet, miten se meni? Tässä sä näet nämä minun repliikit myös, mitä minä sanoin. Aha. Oliko, että jos Nat, sä otat numero 1, Dani otat numero 2 ja sitten Nat otat 3 ja Dani otat numero 4, niin tehdään 4 reaktiota. Ja nämä on nopeita. Sun ei tarvi puhua paljon. Noin 30 minuuttia riittää. Eli nyt voit katsoa tuon ensimmäisen. Nat, sitten kun olet valmis, niin sano mulle. Niin... Joo, olen valmis. Okei, joo. Eli sä myöhästyt töistä. Ja kerro mulle. Aloita, ole hyvä. Moi, huomenta. Minä olen myöhässä, koska minun kello soi vähän. Minä en tiedä, miksi minun kello voi en halua. Anteeksi, mä haluan uusi sanoja. Ja minä olen myöhässä, koska tiellä on traffic, I forgot. Joo, liikennettä tai ruuhka. Ruuhka, ja minä olen odotamassa. Minä odotan, minä olen ruuhkassa ja minä olen vähän myöhässä sen takia. Sinä voit aloittaa ja tulen noin 15 minuutin myöhässä, anteeksi. Anteeksi. Joo. Kyllä. Joo, ja sä halusit sanoa, että sun kello ei ehkä soinut, kello ei soinut tai kellossa oli joku ongelma, se soi liian myöhään tai jotakin. Mutta tää on hyvä. Tiellä oli ruuhkaa ja odotin ruuhkassa. Siellä oli ehkä joku voi olla onnettomuus tai ihan normaali aamuruuhka. Joskus tai aika usein taitaa olla tämä tilanne. Hyvä, kiitos. Dani, sulle tuo kiitos. 2, numero 2, joku probleema. Onko selvä? Okei. Okay. Joo, aloita. Ole hyvä. Moi Mikko. Mulla on ongelma tietokone. Si ei toimi. Mä luulen sinä... Tiedä,
Korjoita. Korjata tietokoneita. Ehkä mulla on virus. Ahaa. Siellä. Jos sinä onko sinulla virusjunta? Joo. Ja jos sinä voit auttaa minua, koska mulla on kiire ja minun tautu tehdä minun tehtävä. Nopeasti. Heti. Molemmat sopii. Joo, okei. Eli se onkin paha juttu, jos virus on, sä et ehkä saa ihan nopeasti tietokannetta. Voi olla, että menee hetki. Okei, hyvä. Kiitos. Ja sitten Nat, sulle vielä toi kolmonen. Nyt on positiivinen juttu. Joo. Mitä sä sanot? Ole hyvä. Minä luen, jos sinulla on aika, ehkä menen minun luon ja me voimme juoda kahvia ja syödä jotain makeata, jos haluat vähän näitä. Jos sinulla ei ole suunnitelma, tämä tuon jälkeen, jos sä haluat, me voimme mennä nyt minun luon. Minulla on, minä tein eilen kakkua, keksiä, ja mä haluan, että sinä maistat myös. Mä tulen heti, kiitos. Joo. Kakkua, keksejä ja mä haluan, että sä maistat. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt Danilla on vähän eri tilanne. On pitkä työpäivä, sä jäit töiden jälkeen ekstra töihin ja et huomaa, että kello on tosi paljon. Tulee joku alarm sinne ja vartija tulee. Sinne paikalle. Mitä sä sanot vartijalle? Moi. Minä työskentelen tässä. Mutta koska minulla on pitkä aika ja minä unohdin itse toista. Sitten minä ei huomisen kyllä not kyllä kuudelta. Anteeksi. Ja minä en ilmoita sinulle, kun minä viedä tuo paikka. Joo, olen vielä töissä tai mä viivyn. Se on niinku delay, jotenkin mä viivyn töissä. Joo, eli mulla on pitkä työpäivä ja oliks toi niin kun mä unohdin etsiä, mitä sä, tää on niin kun seek, tai trying to find. No minä, mä ohden, et,
Mitä sä unohdit? I forgot that. Että. Aha. Että mä tulen, tulen huomenna kello 6 töihin, niinkö? Mm, joo. Okei. Kello 6 töihin. Ehkä, joo. Eli mulla on pitkä työpäivä ja mä unohdin, että mä tulen huomenna kello 6 töihin. Anteeksi, että mä en ilmoittanut sulle, että mä olen vielä töissä, että mä viivyn vielä töissä. Okei. Ehkä näin. Hyvä, kiitos. Menikö se oikein? Ymmärsinkö mä oikein? Joo, kyllä. Ehkä, joo. Hyvä, otetaan sitten vielä yksi tehtävä ja otetaan vielä pieni mielipide. Täällä on, mikäs näistä olisi kiinnostava? Voisiko toi olla toi A tai B ehkä? Sä voit valita ihan mikä tahansa A, B, C tai D, mutta ehkä tällainen, niin kuin, että sä tykkäät, rakastat sun työstä, se on tärkeämpi kuin raha. Tässä on vähän apukysymyksiä, ei ole pakko vastata näihin kaikkiin. Tai sitten, saako sinun mielestä pomo soittaa, kun sulla on loma tai vapaa päivä? Niin B on se. Ehkä A tai B voi olla nyt sellaiset sopivat. Niin voisit vielä sanoa lyhyesti sun mielipiteen teemasta. Mitä sä ajattelet, Nat? Olisiko A tai B? Joo. Kumpi on parempi, A vai B? A sopii myös ja B en tiedä. Ota A. Joo, otan A. Okei. Okay. Joo. Ja sä voisit ihan kokeilla, mitä sulle tulee ajatuksia, mitä mieltä sä olet. Ymmärrätkö nämä apukysymykset? Haluatko, että autan sua vähän näiden kanssa? Okei. Okay. Onko selvä? Joo. Kutsumusammat ei ole varmaan mitä tarkoittaa. Joo, se on semmoinen niin kuin kutsumus, on semmoinen niin kuin invitation. Se on niin kuin sellainen ammatti, joka kutsuu sinua. Eli se on sellainen, okay, mitä sä todella rakastat. Sä haluat. Joo, kyllä. Joo. Okei, okay, joo. Joo. Mitä ajattelet? Mitä mieltä sä olet? Ole hyvä. Minun mielestäni tärkeä on hyvä työpaikka, joka sopii sinulle. Ei ole tärkeämpi rahaa, koska jos sinä et ole onnellinen, kun sinä menet töissä, sinun päivä ei mene hyvin, sinä et ole hyvässä tuulessa ja sen takia sinun elämä ei mene hyvin, jos joka päivä sinä menet töihin ja sinä olet onnellinen. Sen takia minun mielestäni raha ei ole parempi, tärkeä kuin paikka, missä sinä työskentelen. Mutta totta kai, jos sinä menet joka päivä toisa, sinä haluat sinun palka myös olet hyviä ja sinä, kun sinä tekee sinun kun sinä teet sinun työ, sinä saat rahaa myös palkaa. Mm.
Minun kutsumissa ammatti, minun en ole varma, mihin, missä minä haluan tuoskentelen nyt, mutta minun kotimassa minä olen opettaja. Päiväkodissa ja se oli myös hauska olla lapsen kanssa minulle, mutta nyt mä haluan tehdä jokain muuta, kun minä opiskelen hyvin suomen kieli Suomessa, mutta tämä hetkellä en ole varma, mitä ammatti haluan. En tiedä. Sinun mielestä enemmän palkaa. Minun mielestäni enemmän palkaa pitäisi olla lääkärille. Ja he saavat minun mielestäni hyvä rahat, palkat. Sitten joka ihminen, kuka tekee työ, pitäis saada vapaa palkaa minun mielestäni. Se on aika diplomaattinen vastaus. Kiitos. Joo, okei. Hyvä, kiitoksia. Eli jokainen ihminen, joka tekee työtä tai hyvää työtä, niin hänen pitäisi saada siitä palkkaa. Eli kaikki ammatit ovat arvokkaita ja tärkeitä. Kyllä, se on hieno. Hienosti sä analysoit tätä tilannetta, että mitä sä olet tehnyt tai mistä sä tykkäsit. Ja nyt tällä hetkellä sä etsit sitä sellaista, että mitä se voisi olla sitten täällä Suomen ympäristössä. Hyvä, kiitoksia. Haluatko Dani vielä antaa sun mielipiteen A:sta tai B:stä? Joo, kyllä. Joo. Sama. Tai okay. B. Joo. Okay. B. B. Okay. Tuunantaja ei saisi ottaa ohjetta vapaa ajan. Joo. Joo, mä luulen, että minun mielestäni että pomo ei voi soittaa tai lähteä sähköpostiin, jos mulla on vapaa-aja. Mutta se on riippuu tuen. Se on riippuu tuen. Jos esimerkiksi minä tuoskentelen sairaala tai rakennus, tarvitsee pomo soita aina. Mutta jos minä tuoskelen koulussa tai yliopistossa, se ei tarvitse kontakti pomon kanssa. Um,
Ja se on riippu myös, mitä minä teet tuossa. Jos minä tärkeä ihmiset oli tuossa, minun täytyy kontaktia puhumin aina. Mä kirjoitan tähän milloin vain, whenever, milloin vain. Et voi no olla aina vain. tai, mutta ehkä niinku milloin vain, Joo. että ei tule sama sana uudestaan, koska sulla oli se täällä jo yhden kerran, niin sitten on hyvä olla variaatiota. Okay. Aina on ihan ok, mutta mä kirjoitan, tarjoan sinulle yhden vaihtoehdon. Ja Portugalissa on hänelle on läkki. Minulla on sama idea, sama mielestäni, sama, minulla on sama mielestäni, mieltä, että ei voi kontaktia. Pumo. Joo. Ja minä, mutta mä luulen, että ei oli hyvä just laku. Ei oli laku. Mä luulen, orita ja järjestelevät tämä ongelma. Tämän Joo. Ongelman tai tämän asian ehkä. Asia, joo. Niin. Joo, niin mä olen ehkä vähän samaa mieltä, että se ei ehkä tarvitse olla lakiasia, vaan ehkä juuri niin, että organisaatiot, yritykset järjestelevät sen, mikä on tilanne siellä yrityksessä tai työtehtävässä, koska työt ja firmat on tosi, tosi erilaisia. Joo. Hyvä. Hienot puheenvuorot ja hyviä reaktioita. Me tehtiin aika paljon tämän tunnin aikana. Vain yksi tehtävätyyppi jäi pois, eli me emme tehneet sitä kertomisen tehtävää. Mutta nyt päästän teidät viettämään torstai-iltaa ja toivon oikein hyvää viikonloppua teille ja kiitos paljon, että olit mukana. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.